Tästä videosta mä jouduin itse asiassa aikamoiseen pulaan. Soppari ja Häly saattaa tehdä yhteismertsin. Sitä mä odotan. Ei hei, mä sanoin liikaa. Sori, ota toi poja. Tosiaan mä menin vähän spoilaamaan palokuntaleirien joulukalenterissa, että meillä on tulossa Hälyn kanssa yhteistyö merchandiseen. Ja se itse asiassa pitää täysin paikkansa. Me ollaan kehitelty Hälyn tiimin kanssa tämmönen huippuhieno teepaita, mihin on listattu kaikki Suomessa järkätyt valtakunnalliset leirit. Seuraava kysymys sulla on varmaan sitten, että mistä näitä oikein saa ja milloin? Mä kerron sulle myös sen, eli Tulimeri on se paikka, missä me julkaistaan ja lanseerataan tää tuote. Eli kannattaa olla Tulimerellä ja kannattaa lauantaina pianopaarissa kello 10-2 tulla moikkaamaan meitä. Siellä on tätä teepaita jo myynnissä ja Tulimeren jälkeen sitä saa myös verkkokaupasta. Tosiaan se mun piti vielä sanoa, että ostamalla tämän tuotteen niin tuet kesällä järjestettävää Häly 26 palokuntanuorten leiriä. Nähdään Tulimerellä ja nähdään Hälyllä.